tämähän lähti sellaisesta liikkeelle, että oli laajentamistarvetta tiloilla ja yritettiin muodostaa tämmöistä porukkakonetta, mutta sitten todettiin, että hallinnollisesti olisi helpompi, jos joku sen urakoi ja toimitaan sopimuspohjalta. Ja näin lähdettiin liikkeelle ja osin näistä mukana olevista tiloista niin osa on vaihtunut, että siinä on tullut uusia mukaan ja toiset on sitten päätyneet muihin ratkaisuihin matkan varrella, mutta periaate on edelleen sama, että me tehdään kevät-talvella tai jo syksyllä niin jonkunlainen puitesopimus, joka sitten tarkentuu tässä nostokauden alussa, että mikä se todellinen nostomäärä sitten on, mitkä on ne korjattavat lohkot. Ja se on osoittautunut aika toimivaksi toisaalta. Siinä on iso vastuu näin urakoitsijan silmin, että se määrä tulee nostettua ja minä itse asiassa päätän sen, että missä järjestyksessä ne lohkot nostetaan, että keneltä nostetaan, mikä on toisaalta tietysti mikä on teollisuuden tarve, se määrittää osittain että sen nostojärjestyksen ja toisaalta sitten se arvio, että missä kunnossa ne kasvustot on että, tai millainen lohko maalajiltaan on, että se kiireellisyysjärjestys. Niin. Tämä on pääasiassa teollisuuteen meneviä tuotteita, mitä me korjataan. Alkuvaiheessa on ollut, että 1/3 on mennyt tuorekauppaan, nyt se on ehkä vähentynyt niin, että se varastoon menevä tavara, laatikoitava tavara, mikä tuorekauppaan päätyy, niin se on ehkä noin 1/4 ja 3/4 menee sitten teollisuuteen. Ensisijaisesti tähän lännen pakasteelle, apetiitille, ja sinne menee porkkana se suuri kasviryhmä, ja sitten Felixille korjataan punajuurta. Niiden suhde on ehkä 1:2, 1/3 punajuurta ja 2/3 sitten porkkanaa, sen lisäksi siinä hiukan ajetaan palsternakkaa myös. Nämä on 3 kasvia. Tämä toiminta on nyt keskittynyt tähän Säkylä, Köyliö ja Kokemäki-alueelle. Meidän vuotuinen nostomäärä vaihtelee siinä 100 hehtaarin molemmin puolin. Aikaa kulutetaan noin 600 pintaa. No me tehtiin silloin, lähdettiin liikkeelle yksinkertaisesta järjestelmästä, että meillä on hehtaarihinnoittelu ja se vaihtelee nyt vähän riviväliin. Rivimetrien perusteella niin 6,5 eurosta 700 euroa.